tilanteessa maassa voidaan sanoa, että täällä osataan paljon muuta kuin pelkästään mennä luistimilla maan alus täynnä jalkoja. Täällä on nimittäin eräs varsin mukava eläin ja se on härkäparja. Täytyy sanoa, että Yle Radion pojat menivät kyllä niin hippulat vinkoin. Ja silloin minä sanoin pojille, turhaa pelätä tässä. TV-lupa maksaa vain 72 markkaa kuukaudessa ja helpottaa kummasti elämää. Hae lupa postista tai soita 09 613 161. Lähdemme toistaiseksi viimeistä kertaa Chicagon ratsupoliisin matkaa. Tänään tämä herrasmies punaisissaan ohjaa vaikeuksissa olevan nuoren miehen oikealle tielle. Ja ensi lauantaina tähän aikaan pääsemmekin Eurovision laulukilpailujen katsomaan.